No niin, nyt mä kerron, että miten tässä hommassa kävi. Hoksi sitten tämmönen hallitunkki. Otti renkaat pois ja nää passasi tähän penkin kiinnikkeisiin ihan täydellisesti. Ja saa vielä kiristettyä noilla pulteilla, että se ei niinku karkaa siitä. Ja sitten tämä saa pystyä. Niin mä siihen etupään koukkuun pistin vaijerilenki. Ja tuolta alta sitten vei vaijeri tuohon kiinni. Ja vei. Sen verran hurjasti siinä on voimaa, että tämmönen S-koukku ei kestänyt. Yritin 2 kertaa. Sitten uskoin, että ei kestä. Mä yritin tommosellakin. Mutta eihän tuo kestänyt mitään. Sitten tuonne rautakanki tuossa sattui noista reijistä, passasi justiin läpi. Ja se toi se oikeassa korossa tuonne eteenpäin sitä vaijeria. Ja sitten kun se oli sillä koukussa kiinni, niin minä vaan tosta pistäis hanaa kiinni. Sitten vaan tosta nostamaan. Niin sieltähän se tykkäs tulla. Ja vein niin pitkälle, että se oli tuolla kiinnikkeissä tuolla ne reijät, mihin se piti tulla molemmin puolin. Et se oli siinä kohdalla ja asetteli sen kohdalle ja pikkusen oli vaikeaa yksi. Olisin tarvinnut poikia ja kävi jo katsomassakin, että pääsisikö ne avuksi, niin paska. Ne oli saunassa. No joo, mutta se on siellä. Well done, Janne, hyvä.